Ja lumityötä kyllä. Vielä tässä pääsiäisellä kyllä piisaa tällä tontilla saa liikuntaa. Vaikka jalka olisi nyrjähtänyt ja kipeä ja tärähtänyt, niin kyllä täällä lumityötä saa tehdä ja liikuntaa. Saako lumityöt tekee? Mutta ei täällä. Täällä on kyllä lumityölle hyötyjä, tauko liikuntaa parhaimmillaan on täällä tarjolla. Jos ei saunaa lämmitä tai viedä auvoista ja tyhjää eläkeläisen elämää peruskoulun jälkeen 39 vuotta eläkkeellä. Peruskoulusta suoraan eläkkeellä sukupolvi toisensa lappaa ja juoksee eläkeputkeen ja tyhjän tarkoituksensa luokse. Elämää, elämää, se vain on elämää sukupolvesta toiseen. Jatkuu työttömyys, yöttömyys ja päivättömyys. Voi haijukra ja nenä friuta.